Jumalan armo ja rauha ja tervetuloa sanan kuulolle. Täällä mikrofonin ja kameran takana seisoo pastori Markus Saukkonen ja me olemme nyt täällä Ruotsin maassa Göteborgissa. Tervetuloa Jeesuksen nimessä mukaan kuuntelemaan nytten tai jälkikäteen Facebookilla tai YouTubella. Ja täälläkin on ihmisiä mukana tänään. Tervetuloa sanan kuulolle. Nytten tänään mulla on tosi tärkeä sanoma ja mä haluan, että monet saa kuulla tämän tärkeän sanoman, tämän tärkeän uskon sanoman. Ja sanoma tälle päivälle on tämmöinen aihe kuin Jumalan lasten menestyminen. Elikkä Jumalan lasten menestyminen. Ja se mitä mä meinaan on Jumalan lasten menestyminen tässä ajassa, missä nyt eletään. Monet tänään istuu telkkarin edessä ja kuuntelee sitä samaa papukaijaa aamusta iltaan ja luetaan niitä samoja lehtiä aamusta iltaan ja kuunnellaan sitä radioa aamusta iltaan ja monet elää pelossa ja ajattelee, mitä on tapahtumassa tässä maailmassa. Ja monet on hysteerisiä, ja monet on masentuneita, ja monet on vähän, niin kuin ruotsiksi sanotaan, lesna, eikä tiedä, mitä meitä ottaa. Mutta mä haluan tänään Jumalan sanalla nostaa sinua, joka tätä katot nytten tai jälkikäteen, ja mä haluan meitä kaikkia täällä tänään Jumalan sanalla nostaa. Ja vielä enemmän, että Jumalan pyhä henki saa nostaa sut tässä hetkessä, saa nostaa sun mielen tilaa ja sun mielen maailmaa, saa oikein nostaa sinua vähän enemmän, että näet, että meillä on tulevaisuus ja meillä on toivo. Ja meidän tulevaisuus ja meidän toivo, se on elävä Jeesus Kristus, Jumalan poika, ja hän on Herra. Ja nyt uskon kansa, kuunnelkaa, Jumalan sana. Tämä tulisi olla finaalisana meidän elämässämme. Se tarkoittaa, että tämä tulisi olla ensimmäinen sana ja tämä tulisi olla viimeinen sana. Meidän tulisi enemmän kuunnella, mitä Jumalan sana sanoo meille. Meidän tulisi ajatella Jumalan sanaa. Meidän tulisi puhua Jumalan sanaa. Ja meidän tulisi tehdä Jumalan sanaa. Ja se toimii sen mukaan, kun me sitä luetaan. Nyt on aika antautua Jumalalle ja hänen suunnitelmaan. Nyt on aika ottaa tämä kirja esiin ja lukea sitä suurella äänellä ja tehdä sitä suurella rohkeudella. Amen. Kun me pysytään Jumalan sanassa ja Jumalan sana pysyy meissä, niin me menestymme. Kuuleksä, mitä mä sanon? Niin me menestymme. No minkälaista menestystä? No, se tulee kohta. Ja mä tuun kertomaan, minkälainen Jumalan lasten menestyminen meille kuuluu tässä ajassa, missä nyt ollaan. Halleluja! Nyt mennään tästä vanhaan testamenttiin ja aukaistaan Jumalan sana ja mennään salmeihin ja luetaan salmi 23. Me ollaan kuultu salmi 23 monta kertaa, mutta nyt kun mä tässä viikolla tätä luin, niin kiitos Herralle, mikä lupaukset, mikä todellisuus, mikä ihana sana, mikä kuuluu sinulle ja mikä kuuluu minulle ja mitä me voidaan ottaa vastaan juuri semmoisenaan kuin se on. Ja nyt joku ajattelee, jassoo, ai se meni semmoiseksi, tämä vanha salmi 23 vaan luetaan. Mä haluan kuulla jotain muuta, mikä täällä korvan takana syyhyttää hienolla tavalla. Mulla ei ole mitään uutta sanottavaa, vaan mä tuon Jumalan sanan esille pyhän hengen voitelussa. Me tarvitaan kuunnella semmoisia saarnoja tässä ajassa, missä saarnamies on täynnä pyhää henkeä ja tulta, ja missä hän tuo sen oikein Herran pyhän hengen voitelussa esiin. Eikä höpötetä. Mun korvat ei kestä höpötystä, ja sitten musta on kanssa todettu tämmöinen allergia.
Ja se on tosi vaarallinen allergia. Ja mä en ole edes Herralta pyytänyt, että se parantaa mua siitä. Mutta mä oon itse todennut, että mulla on epäuskon allergia. Ja mä näen, että tämä epäusko on siellä ja sitä on täällä. Ja mä saan aina tämän epäuskon läpi mennä, kun sitä on joka puolella. Vaikka missä seurakunnassa oltaisiin, niin siellä on aina niitä epäuskoisiakin henkilöitä. Ja niitä me pannaan korvat kiinni niille. Ja me aukastaan meidän korvamme Jumalan sanalle, joka on Jeesus Kristus. Ja hän on meidän uskomme. Halleluja! Ja nyt kun mennään tästä salmiin 23, ja aiheena on Jumalan lasten menestyminen, eli Jumalan lasten menestyminen tässä ajassa, missä nyt eletään, ja tuleva aika, mitä meitä odottaa. No mitä sanoo salmi 23? Luetaan Herran nimessä. Nyt mä luen tämän suoraan, niin saat kuulla, mitä Herran sana sanoo. Kuuntele nyt. Daavidin virsi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Nyt varmaan näette, että Daavid tunnustaa. Ja monet meistä tykkää, että toi on semmoista outoa tapaa tunnustaa. Eihän sitä noin voi tehdä. Mutta sun pitää mennä taivaaseen ja kysyä, että missä Daavid asuu. Ja sitten kysyä, että mitä varten sinä Daavid tunnustit Jumalan sanaa. Hän tunnusti Jumalan sanaa. Daavid tunnusti Jumalan sanaa. Siksi sinä ja minäkin tunnustetaan Jumalan sanaa. No, nyt luetaan. Daavidin virsi. Herra on minun paimeneni. Ei minulta mitään puutu. Viheriäläisille niityille hän vie minut lepäämään. Virvoittavien veten tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle teille nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Kuuleks sä? Sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttaa. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisten silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitse vuotavainen. Sanoppa ylitse vuotavainen. Se on ylitse vuotavainen. Ei se ole vaan nippa nappa, vaan se on ylitse vuotavainen. Se on ylitsevuotavainen ja meidän Jumala, hän on ylitsevuotavainen, halleluja. Hän ei ole mikään tappion Jumala, vaan hän on suurin ja korkein. Ja hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä ja meissä sen mukaan, kun me annamme vallan hänelle. Glory be to God. Sinä voitelet minun pääni öljyllä, minun malliani on ylitsevuotavainen, kiitos Herralle. Ja sitten, sula hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikani, ja minä saan asua. Missä sinä saat asua? Ja minä saan asua Herran huoneessa päivien loppuun asti, halleluja. Ja nytte. Kun ollaan luettu tämä, niin haluan sitten kertoa, kuinka minä tulkitsen tämän raamatupaikan. Salmi 23. Ja kuuntele nytte. Näin mä tulkitsen sen. 1. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ja kuuntele nytten. Ei ruokaa, ei polttoainetta. Ei sähköön rahaa ja niin edelleen. Hän pitää minusta huolen. Hän ohjaa minua. Hän varjelee minua. Hän auttaa minua. Hän pitää minusta huolen. 2.
Viheriäläisille niityille hän vie minut lepäämään. Lepoasema kaikessa elämän tilassa. Kaikessa elämän tilassa. Kaikessa, vaikka nyttenkin tämä maailman ylös alas, niin löytyy lepo. Se löytyy. Ja missä tämä lepo löytyy? Minun rauhani on Kristus. Ja missä on Kristus? Hän on Isän oikealla puolella ja hän on meissä Pyhän Hengen kautta. Se tarkoittaa sen, että sinulla on tänään Jumalan rauhaa, shalom, sinun sydämessä, sinun sisäpuolella. Vaikka mitä tapahtuu sun vasemmalla puolella, vaikka mitä tapahtuu sun oikealla puolella, niin sinulla on rauhaa Kristuksessa, Jeesuksessa. Tämä sama rauha, mikä oli Jeesuksessa, kun hän makasi siellä laivassa ja lekotteli. Tämä rauha on sinussa nytten, tuntu tai ei. Mutta sun on pakko antaa tämän rauhan nousta sinussa tässä ja nytten. Ja tämä ei ole mikään benso, sanokko halleluja siihen. Tämä on vielä parempi kuin mikään tämmöinen rauhoittava lääke. Jeesus Kristus on se, joka rauhoittaa meidän mielen maailmaa sen mukaan, kun me annetaan hänen rauhoittaa meitä, kun hän on meidän rauhamme ja hän antoi rauhansa meille. Ja tämä rauha itse tuli Kristuksen kanssa asumaan meihin ja itse rauha on Kristus. Hän on meidän rauhamme, sanokko aamen. Mitä varten me muuten aina sanotaan rauhaa, kun tullaan kokoukseen? Me sanotaan rauhaa, kun me toivotetaan sitä rauhaa, mitä meidän sisäpuolella on. Jumalan rauhaa, Jumalan armoa, halleluja. Jatketaan tästä näin. Minun rauhani on Kristus, virvoittavien veten tykö hän minut johdattaa. Siellä on hyvä olla, Kristus minun sisäpuolella on minun rauhani. Ja sitten kolmas. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän virvoittaa minun sieluni. Halleluja. Kuuleeko sinä, mitä Jumala tekee? Tätä tekee Herra. Hän virvoittaa sinun sielua nytte. Sen mukaan, kun me annetaan hänelle se valta tehdä se meissä. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän antaa hyvän voinnin. Hän antaa terveyttä. Hän antaa elämän halua. Hän antaa elämälle sen menestyksen, mikä kuninkaan lapsille kuuluu. Ja nyt mä puhun semmosista kuninkaan lapsista, joka on Jeesuksen verellä puhdistettu, joka on Jeesuksen verellä pesty, joka on kuninkaan lapsia. Eli tämä Jeesus Kristus, joka on kuningaisten kuningas ja herrojen herra. Me olemme hänen lapsia. Uskotko sä siihen? Eli hän antaa elämälle sen menestyksen, mikä kuninkaan lapsille kuuluu. Ja me olemme kuninkaan lapsia. Sanoppa näin, minä olen kuninkaan lapsi. Halleluja, olet kuninkaan lapsi. Mikä kuningas? Jumala, joka oli ja on ja on tuleva. Hänen lapsia me olemme Kristuksessa, Jeesuksessa. Sanotaanko aamen siihen? Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Ja kuuntele nytten. Minä pysyn Herrassa ja hän pysyy minussa. Jos sä tahdot, että Jumalan sana menestyy sinussa, ja jos sä tahdot, että Jumalan sana menestyy sinun kauttasi, niin sinun tulisi pysyä hänessä ja hänen tulisi pysyä sinussa. Me hänessä ja hän meissä. Silloin Jumalan sana kantaa hedelmää ja silloin me olemme niitä Jumalan lapsia, jotka menestymme tässä ajassa. Vaikka mitä tapahtuu vasemmalla, vaikka mitä tapahtuu oikealla, vaikka mitä höpötellään TV:ssä, radiossa tai lehdessä, niin me pysytään Jumalassa ja hänen väkevä sana pysyy meissä. Siksi
Nyt on korkea aika aukaista Raamattu ja pyyhkiä sieltä pölyt pois ja ruveta lukemaan sitä kovalla äänellä niin, että sinun mieli muuttuu Herran sanan mukaisesti niin, että sä rupeat oikeasti uskomaan elävään ja todelliseen Jumalaan. Tämä Jumala, joka pelasti tämän Shadrakin, Meesakin ja Abednegon sieltä palavasta pätsistä, tämä Jumala, joka aukas punaisen meren, tämä Jumala, tämä on se Herra, kenen me uskotaan ja luotetaan. Ja tämä Herra antaa menestyksen lapsillensa, joka pysyy lähellä häntä. Siksi pysy lähellä Herraa tässä ajassa. Ennen kaikkea sulje TV nyt. Ja sitten sulje radio nyt. Ja sitten heitä sanomalehdet roskiin ja kuuntele Jumalan sanaa, lue Jumalan sanaa, ajattele Jumalan sanaa, puhu Jumalan sanaa. Ja sitten myös, miten me monta kertaa ei sitten tehdä, on, että tee Jumalan sanaa. Tee, mitä kirjoitettu on. Ota vastaan Jumalan sana semmoisenaan ja tee sitä. Kun Pietari istui siellä laivassa, niin hän teki Jumalan sanaa. Kun Pietari istui siellä laivassa ja Jeesus sanoi, että tule. Ja piti lähteä käppäilemään veden päällä, kuka siihen uskaltaisi tehdä. Mutta Jeesus sanoi, tule. Ja hän meni sieltä laivasta ulos ja katsoi Jeesukseen ja lähti kävelemään. Eihän siellä laivassa istunut, että oo Herra, mä rukoilen ja pyydän sinua koko sydämen pohjasta, että sä nostaisit minut täältä laivasta sinua kohtaan. Että sä oikein nostaisit mut sieltä tuota laivasta, että mä saisin oikein lähteä kävelemään tämän veden päällä. Herra, tee sää se minussa, että mä nytten, että sä nostat mut yläilmaan. Ei, vaan hän kuuli Jumalan sanan ja hän lähti tekemään Jumalan sanaa. Jumalakin on sanonut sulle paljon sanassa, mitä me ei tänään tehdä, kun me aina odotetaan Jumalaa. Mutta Jumala odottaa meitä. Tee Jumalan sanaa, tee Jumalan sanaa, tee mitä kirjoitettu on. Usko se, tee se. Usko se, tee se. Usko se, tee se. Kun hän on antanut meille voimaa. Hän on antanut meille viisautta. Hän on antanut meille kykyä. Hän on antanut meille voitelua. Hän on antanut meille kaikki Kristuksessa, että me voidaan tässä ajassa olla niitä Jumalan lapsia, jotka menestymme tässä ajassa, kun Jumalan sana oli se, joka menestyi alkuseurakunnassa. Ja tässä ajassa, missä nyt eletään, niin Jumalan sana haluaa menestyä meissä ja meidän kauttamme sen mukaan, kun me sitä julistamme ja tehdään. Amen. Glory, halleluja! Okei, missä oltiin? Hän virvoittaa minun sieluni, sen mä varmaan luin jo, ja sitten hän ohjaa minua oikealle tielle nimensä tähden. Minä pysyn Herrassa ja hän pysyy minussa. Jos et mitään muuta muista tässä saarnasta tänään, niin muista tämä. Pysy Herrassa ja anna hänen pysyä sinussa. Pysy Kristuksessa ja anna Kristuksen pysyä sinussa. Pysy Jumalan sanassa ja anna Jumalan sanan pysyä sinussa. Ja sen mukaan Jumalan sana pysyy meissä, kun me sitä luetaan ja tutkitaan. Amen. Amen. Ja sitten neljäs. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Monet tänään pelkää pahaa. Oi, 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 ruokahinnat nousee, oi, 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 ja sähköhinnat nousee, oi, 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 polttoaineet nousee, oi, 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 on inflaatio, on sitä ja on tätä. Mutta me eletään Jumalasta, me olemme ylhäältä. Me ei eletä tässä maailmassa niin, että me eletään tästä maailmasta, vaan me eletään tässä maailmassa sillä tavalla, että me ollaan ylhäältä päin. Meidät on synnytetty tuolta ylhäältä päin. Me olemme kuninkaan lapsia. Siellä, missä me ollaan, siellä on hyvä maanperä ja siellä Jumalan kansa menestyy. Amen. Sitä vaikka, kun meillä on sana ja me uskotaan siihen. Me pidetään siitä kiinni.
Me pidetään tästä sanasta kiinni loppuun saakka. Me pannaan molemmat jalat sen päälle. Me puhutaan sitä, me ajatellaan sitä, me tutkitaan sitä ja me tehdään sitä. Joo. Ja tämä on meidän suussamme ja tämä on meidän sydämessämme ja tämä on meidän käsissämme. Joo. Ja tämä on meidän jaloissamme ja me tehdään mitä kirjoitettu on. Vaikka mikä ikinä inflaatio tai mikä ikinä ruokahinnat nousee ja sähköhinnat nousee, niin Jumala on rikas antaja. Joo. Jumalalla on kaikki hopea ja Jumalalla on kaikki kulta. Ja jos Jumala on pannut sut tähän aikaan, niin varmastikin niin Jumala tulee antamaan sulle rahaa, että sä voit ostaa sen limpun sieltä kaupasta. Joo, Jumala antaa sulle sen rahan, että sä voit mennä kauppaan ostamaan sen. Ja jos kaupatkin suljetaan, niin kyllä Herralla on niitä lintuja, jotka voi tulla, tuoda sulle ruokaa. Amen. Usko Jumalaan, joo, sanoo Herra. Amen. Usko Jumalaan. Meidän on pakko uskoa suureen Jumalaan. Nyt on aika ruveta uskoon suureen Jumalaan. Me tiedetään, että hän korpienkin kautta toi sitä ruokaa sinne erämaahan. Kuinka paljon enemmän tässä ajassa niin Jumala ei voi tehdä, että sinulla on hyvin tässä ja nytte. Hän tietää, että sä tarvitset ruokaa joka päivä. Hän tietää, että sä tarvitset vettä joka päivä. Hän tietää, että sä tarvitset lämpöä joka päivä. Hän tietää, että sä tarvitset vaatteita joka päivä. Ja jos me, jotka ollaan pahoja, ymmärretään ottaa meidän lapsista huolta, niin kuinka paljon enemmän meidän taivaallinen isä, joka on kaikki kaikista hyvin, kuinka paljon hän ei vaateta meitä ja anna meille vettä, ruokaa ja lämpöä. Hän rakastaa meitä. Hän pitää meistä huolen. Kuinka meitä uskoo? Tämä on rohkaiseva sana. Suoraa uunista. Tuore sana Jumalan sanasta. Tämä on leivottu tällä viikolla oikein ihanalla tavalla. Tätä oikein leivottu ja muokattu. Ja nyt se menee oikein sulaa sinne kielen alle. Tämä ihana sana, halleluja. Ja tämä virvoittaa sun sielua. Ja tämä antaa uskoa sun sydämeen. Ja tämä antaa sulle toivoa ja tulevaisuutta, ja sä saat ruveta käyttäytymään, kun se, kuka sä oot oikeasti, olet kuninkaan lapsi. Ja Jumala on kutsunut sinut tässä ajassa olemaan se Jumalan lapsi, joka menestyy, vaikka on inflaatio, vaikka rahahinnatkin on niin kalliita, ja vaikka sähköhinnat on sitä ja tätä, mutta ei Herra pääse sua tappiolle. Herra välittää sinusta. Ja nyt on aika antaa rahaa vasemmalle ja oikealle. Evankeliumin työhön. Kuuletko sä, mitä mä sanon? Evankeliumin työhön kannattaa antaa rahaa koko ajan niin, että syntinen saa kuulla Jeesuksesta, Kristuksesta. On vielä monta, ketä ei ole vielä saavutettu. On vielä monta, jotka ei ole vielä koskaan kuullut, että on yksi nimi, missä on pelastus ja yksi veri, joka puhdistaa ja antaa kaikki synnit anteeksi. Siihen kannattaa satsata nytten rahaa. Ja kun sä siihen satsaat rahaa, niin sulla tulee aina olemaan rahaa. Ja viisa tuoden ääntä, näin se vaan. Nyt jatketaan tästä näin. Nyt jatketaan tästä näin. Halleluja. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Minä en pelkää sotaa. En nälänhätää. En ydinsotaa ja niin edelleen. Sanotaanko halleluja? Halleluja. Sillä sinä olet minun kanssani ja vielä nytten minun sisäpuolellani. Hän oli Daavidin kanssa, mutta Daavid eli siellä vanhassa liitossa. Me eletään paremmassa liitossa, eletään tässä viimeisessä liitossa, mikä Jumala teki Kristuksen kanssa. Ja nyt Kristus Jeesus on meissä ja me olemme Kristuksessa. Ja hän, joka on meissä, on suurempi. Hän, joka on meissä, on kirkkauden toivo. Joo. Sanotaanko amen? Amen. Halleluja. Praise the Lord. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Hän kaikessa lohduttaa minua. Hän on lohdutuksen Jumala. Hän on kaiken lohdutuksen Jumala. Amen. Ja viides. Sinä valmistat minulle pöydän. Minun viholliseni silmien eteen. Siellä saat herkutella.
Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Voitelua löytyy. Minun maljani on, nyt pitää olla vähän varovainen tässä näin, kun ollaan suomalaisien parissa. Mutta mä kuitenkin jo lukee Jumalan sanaa puhtaasti. Minun maljani on ylitsevuotavainen. Ei vaan näin nippa-nappa, että jotenkuten, vähän niin ja näin. Ei, vaan sitä on niin paljon, että se vuotaa yli. Vasemmalle ja oikealle. Eteen ja taakse, ylös ja alas, sitä vuotaa. Se on ylitsevuotavainen. Meidän Herramme on ylitsevuotavainen Herra. Jeesus tuli, että meillä olisi elämä, eikä vaan elämä, ja kans yltäkylläisyys. Ja siihen, et koskaan kyllästy, kun se on yltäkylläisyyttä. Aamusta, kun heräät iltaan, kun menet nukkumaan, niin se on yltäkylläisyyttä. Mutta eihän se tunnu siltä, no kun sä et elä Jumalan sanassa. Sun on pakko elää Jumalan sanassa. Jumalan sanassa niin, että sä koko ajan elät siinä. Koko ajan puhut siitä. Koko ajan ajattelet sitä. Koko ajan olet Jumalan sanassa. Mutta jos vaan kerran viikossa luetaan Jumalan sanaa, niin se menee kans sen mukaan. Jos sä vaan syöt aamupalan kerran viikossa, niin varmaan tulee nälkä. Jos vaan syöt päivällisen kerran viikossa, niin varmaan tulee nälkä. Tätä ei voi vaan syödä silloin tällöin, kun tuntuu hyvälle, kun ollaan saatu pitää kädet ylhäällä 2 tuntia. Ei. Vaan vaikka kädet ei ollut 2 tuntia ylhäällä, niin silloinkin on hyvä lukea Jumalan sanaa. Lukee sitä, lukee sitä, lukee sitä, kuunnella sitä, puhua sitä ja kuunnella väkeviä uskonsaannoja. Juuri tämmöisiä, mitä pastori Markus tuo tässä ja nyt. Amen. No nyt sä lähdit tässä kerskaamaan ittees. No, lähdikö mä kerskaamaan? Jos mulla jotain on, niin se on Kristus. Ja hän on mun kerskaus. Ja hän on sinunkin kerskaus, halleluja. Jos joku haluaa kerskata, niin hän kerskakoon Herrasta. Suomalaiset kuunnelkaa, jos haluat kerskata, niin kerskaa Herrasta. Kun hän on väkevä meissä, halleluja. No nyt tämän yritetään tästä vielä jatkaa. Minun malliani on ylitsevuotavainen enemmän kuin riittävästi. Enemmän kuin riittävästi. Ja nyt, sulla hyvyys ja laupeus seuraavat minua. Ui, oi, oi. Uskaltaako näin sanoa tässä ajassa? No eihän toi, no sä et sitten tiedä mitään tästä maailmanajasta. Mä tiedän jotain Jumalan maailmasta. Ja se on vielä parempi maailma. Joo. Olet syntynyt ylhäältä. Hän, joka on sinussa, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Me ei eletä tässä maailmassa sillä tavalla, kun maailma haluaa, vaan me eletään tässä maailmassa sillä tavalla, kun Jumala haluaa. Ja me ei olla tästä maailmasta, vaan me ollaan Jumalasta ja meillä on Jumalan pojan oikeudet Kristuksessa Jeesuksessa. Amen. Olet poika, olet tytär Kristuksessa Jeesuksessa, olet hänen lapsesi ja sulla on oikeudet. Amen. Etuoikeudet Kristuksessa Jeesuksessa. Halleluja. Ja nyt täällä vielä lukee näin. Halleluja. Sulla hyvyys ja laupeus seuraavat minua. Sano Daavid, se seuraa minua ja se seuraa sinua. Hyvyys ja laupeus seuraa minua. Uskallatko sä sanoa, että se seuraa sinua? Ja nyt mä haluaisin kysyä, onko sairaus laupeutta ja hyvyyttä? Onko sairaus laupeutta ja hyvyyttä? Onko ekonominen riittämättömyys laupeutta ja hyvyyttä? Kaiken elinaikani aina ja nyt. Ja minä saan asua Herran huoneessa päivien loppuun asti. Loppuun asti. Kuuntele nyt, mikä sua seuraa. Sua seuraa hyvyys ja laupeus. Sanoppa hyvyys. Hyvyys. Hyvyys ja laupeus. Sanoppa hyvyys ja laupeus. Hyvyys ja laupeus. Se seuraa sinua. Ja onko sairaus, hyvyys ja laupeus? Onko ekonomi riittämättömyys? Onko se joku tämmöinen hyvyys ja laupeus? Ota selvää siitä. Anna Jumalan sanan puhua sinulle, kun se on vain Jumalan sana, joka vapauttaa sinut.
Uskotko sä Jumalan sanaa? Halleluja. Ja sitten jos mennään vielä tästä tänne Uuteen testamenttiin ja luetaan sieltä Filippiläiskirje 4 ja 19, niin Paavali, kuinka monet tykkää Paavalista? Hänhän sai Herralta ilmestyksen, hänhän sai sanoman sinulle ja minulle, me, jotka ollaan Jumalan seurakunta, me, jotka ollaan Kristuksessa ja kessä Kristus on, hän antoi meille sanoman. Ja hän kirjoitti näin muun muassa Filippiläiskirje 4 ja 19, mutta minun Jumalani, eli minun Jumalani, hän on henkilökohtainen Jumala. Hän on sinunkin henkilökohtainen Jumala. Minun Jumalani on rikkautensa mukaisesti täyttävä kaikki. Kaikki. Sanoppa kaikki. Kaikki. Ja me tiedetään, että kaiken ulkopuolella ei ole mitään. Kaikki on kaikki. Joo. Mutta minun Jumalani on rikkautensa mukaisesti täyttävä kaikki. Teidän tarpeenne kirkkaudessa, Kristuksessa, Jeesuksessa. Minun Jumalani on Kristuksen Jeesuksen tähden antava teille taivaallisen kunniansa rikkaudesta kaikkeen, mitä tarvitsette. Sanoo uusi käännös. Mitä sä tarvitset? Mutta minun Jumalani, sinun Jumalasi ja minun Jumalani, mutta minun Jumalani on rikkautensa mukaisesti täyttävä kaikki teidän tarpeenne. Kun sähkölasku tulee, niin Jumala täyttää sen tarpeen. Jos sä uskot häneen ja pidät kiinni hänen lupauksista. Vaimoni kanssa, kun me maksetaan laskut, niin otetaan iso raamattu esiin. Ja pannaan sinne kaikki. Ja sitten pannaan kädet sen päälle ja siunataan. Ja sitten maksetaan. Eikä hän ole vielä tähänkään päivään sviikannut. Vaan hän on aina auttanut. Vaikka se välilläkin menee tipalle ja välillä voi olla, että just ja näin. Mutta aina hän on auttanut. Aina. Mutta se päivä, kun sä lähdet omille teille. Ehkä pidä Jumalan sanaa niin ylhäällä, niin sä et enempää ole se Jumalan lapsi, joka menestyy. Jumalan lapset, jotka menestyy, on ne, jotka pysyy Jumalan sanassa. Ja kessä Jumalan sana pysyy. Joka ajattelee Jumalan sanaa. Joka puhuu Jumalan sanaa. Joka tekee Jumalan sanaa. Että jos ollaan semmoisia penseitä uskovaisia, niin se tulee, mitä tulee. Mutta jos ollaan palaavia uskovaisia ja pysytään lähellä Herraa, niin meillä on hänen kautta menestys. Ja hän vie meitä eteenpäin kirkkaudesta kirkkauteen, ei tappiosta tappioon. Mutta jos me omille teille lähetään, niin me itse aiheutetaan se, että mennään tappiosta tappioon. Mutta jos pysytään lähellä Herraa, ja hänen pyhä sana saa pysyä meissä, ja Kristus saa muokata meitä, niin hän vie meitä kirkkaudesta kirkkauteen, kirkkaudesta kirkkauteen, kirkkaudesta kirkkauteen. Nyt ensi kerralla, kun sä maksat sun laskut, niin ota aikaa Herran edessä. Ja sitten vasta maksat laskut. Muista Herran lupaukset. Muista hänen huolenpito. Mä oon pitänyt monta saarnaa, voit katsoa nääkin kolme saarnaa, mikä mä pidin, että kiitä Herraa, mikä se nyt oli, kiitä Herraa, nauti, mikä se nyt oli, mä pidin ainakin kolme tämmöistä sarjaa, voit katsoa ne tuolta Uuden liiton koulun kautta, se oli joku kiitä Herraa, kuinka mä nyt muistan, mitä ne oli, ainakin jotain semmoista kiitä Herraa ja nauti elämästä, se oli kolme osaa, katon ne. Kato myös tämäkin saarna, tämä katsokaa taivaan lintuja. Kato myös sekin saarna, että hän pitää siis sinusta huolen, tai hän pitää meistä huolen.
Näitä on vaikka kuinka paljon näitä saarnoja. Ja nämä on profeetaalisia saarnoja tälle ajalle 2022 ja siitä eteenpäin. Ne on juuri tälle ajalle. Meidän on pakko nyt oikein uskoa Jumalan sanaa ja pitää se elävänä. Halleluja. Sanoks aamen siihen? Jumalan lasten menestyminen, se kuuluu sinulle ja se kuuluu meille. Ja anna tänään Herran antaa sinun sydämeen oikein Jumalan sanan herätys ja oikein semmoinen nälkyys, että sä tahdot oikein syödä elämän leipää, joka on Jeesus Kristus, syödä sitä ja täyttyä sille. Ja tiedä se, että vaikka mitä ikinä tapahtuu, niin Jumala on tehnyt ihmeitä ennenkin. Kansansa keskellä hän on tehnyt ihmeitä. Vaikka tolle talolle sattui tota ja tolle talolle sattui tota, mutta tälle talolle ei sattunut mitään. Ja toi kuoli sinne ja toi kuoli tonne, mutta noi ei kuollut mihinkään. Toi sairastui sinne ja toi sairastui tonne, mutta tuolla ei sairastettu mihinkään. On yli luonnollinen varjeleva voima, kun me ollaan lähellä Kristusta, niin silloin Kristus pääsee leviämään meidän sielussa ja meidän ruumiissamme, ja me päästään jumalalliseen varjeluun, missä Jumala pitää kansasta huolen, ja hän pitää niistä huolen, kellä on Jumalan pelko. Olkoon meillä Jumalan pelko tänään. Ja Jumalan pelko tulee Jumalan armon kautta. Nyt on aika kääntyä Herran puoleen ja olla hänen suunnitelmassa, niin silloin sinäkin saat olla se Jumalan lapsi, joka menestyy tässä ajassa ja tulevissa ajoissa, vaikka mitä tapahtuu. Halleluja! Tykkäsitkö sä päivän saarnasta, niin paat tätä eteenpäin Facebookissa ja paat tätä eteenpäin sitten kanssa, kun tämä tulee sinne Uuden liiton kouluun YouTubelle, niin paat tätä eteenpäin, anna Jumalan uskon sanan levitä. Ja näin mennään eteenpäin Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja muista se, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, joka kuoli ja ylösnousi, hän on Herra ja hän on Herrojen Herra ja hän on meidän Herramme. Aamen.